Häviin taas seurakunnan ruokajonossa tuolla Utran vanhalla puukoululla ja katsotaan mitä kaikkea sieltä tuli nyt. Nyt on kaiken näköistä tuossa herkkua ja vielä herkumpaa. Elikkä leipäähän siellä on aina vallattoman paljon. Mullakin pakastimessa on leipää, mutta otin tuosta pari tämmösen pirkan ciabatta, vaaleita leipää. Ja sitten oululaisen jälkiuunileipä. Oi, tätä sitä on kiva näkerellä iltasin. Vähän juustoa ja voita siihen päälle. Niin mikäpä on mutustellessa. Sitten munkkeja. Tässä ei sanotakaan minkä leipomon nämä on, mutta varmasti on hyviä. Suut makiaksi. Näin. Sitten päiväystuotteena oli tämmönenkin, mikä tässä muuten on päiväys, 15.9. Crème bonjour. Savuinen barbecue. Voi, tää se voi olla hyvää. Hyvää kanssa, kunhan milloin on lihaa, niin. Tai miksei vaikka kalan kanssa. Päätökkää miten hyvää näköistä salaatti. Ihan prima tavara, Järvikylän salaattia. Joo. Kurkku. Tääkään ei oo pehmennyt mistään. Rannikon vihannes. Rannikolta asti tuovat tänne kurkkuja. No hyvä. Hyvä kun tuovat. Sitten on tilliä. Oi, ja tää oikein tuoksuu tillille. Tilliä otin, kun täällä on. Kun siellä on aina kouluruokailusta tulleita ruokia, niin nyt on makaronilaatikkoa. No niin. Tuo on hyvä. Erinomaisen hyvä. Oi, ja kohtatte Karjalan piirakoita. Siinä on riisipiirakka ja näyttää olevan perunapiirakkaakin, mistä minä en hirveästi välitä. Mutta syötyä tulee Karjalan piirakatkin. Perunoita. Pikkusen on ituja jo, mutta ei haittaa. Siinä on kahteen annokseen hyvät perunat. Mitäs täällä oli muuta? Oi! Mansikkajogurttia. Vuodesta 1968. Ja tämän päivää se on 22.9. Eli onko se eilen? Eilinen päiväys. Eilisen päivän päivää. Sitten oli lihapyörykäitä. Atrian kunnon arkilihapyörykät. Tää on ollut jo 30% alennuksella. Ja nyt oli vielä isommalla alennuksella, kun on ilmasin. Ja sitten kahtokkeepas. Kokonainen kirjo lohi. Viimeinen käyttöpäivä. 23.9. eli tämän päivän päiväyksellä oleva 1,3-kiloinen kirjolohi. Onko siellä muuta vielä repussa? Tämmönen satsi ruokaa niiden ruokajaosta. Kyllä minä sanon, että ne on niin 5/5. Kiitoksia ja siunausta.